Tarkemmin tulee vielä esille kysymysten muodossa, mutta mitä on tehty yhtenä monien muiden joukossa, mutta mitä on tehty Lappeenrannassa, niin me on yhdestä Priuksesta modifioitu sähköauto, jossa on V2G-ominaisuus, eli että sen lisäksi, että se pystyy tietenkin lataamaan, niin se pystyy myös purkamaan verkkoon. Ja sitten sen, että millä periaatteella se syöttää verkkoon tehoon, niin siihen voidaan laittaa erilaisia algoritmeja, oli se sitten spottihintaa tai sähköverkon huippukuorman leikkausta tai huipun siirtämistä, mitä tahansa voidaan panna noin niin kuin ohjauslogiikaksi. Ja sitten itse se teknologia on tehty niin, että tämä ohjaus voidaan tehdä, että se on siinä paikallisesti. Kun se on tolpassa, totta kai sen tolpassa pitää olla, että on yhteys sähköverkkoon. Tai sitten se voidaan tehdä kauko-ohjauksena, niin kuin se tuolla standilla on sitten posterin vieressä havainnollistettavissa, että siellä sitten tuon Priuksen akkua ohjataan joko lataamaan tai purkamaan. Eli idea on siinä vaan nyt demonstroida ja näyttää, että verkon yli voidaan tehdä sekä seurantaa, että niin kuin monipuolista seurantaa, että mikä on tilanne, ja tehdä myös ohjauksia. Ja tässä yhteydessä toki on sitten tehty ei vain tätä teknistä toteutusta, vaan hyvin monenlaisia analyysejä myös siitä, että mikä sähköautojen mahdolliset verkkovaikutukset on tilanteissa, joissa meillä ei olisi tämmöistä ikään kuin älykästä ohjausta tai sitten meillä on älykäs ohjaus ja tulos on tietyllä tavalla itsestäänselvyys, että jos meillä on älykästä ohjausta, niin sillä voidaan huomattavasti mahdollisia verkon pahimpia huippukuormitustilanteita pienentää, siis tilanteita, jossa kaikki sähköautot sitten joskus, kun niitä Suomessakin on iso määrä, että ne olisi kaikki samaan aikaan latauksessa. Mutta tämä tietysti riippuu hyvin paljon sitten tilanteesta, että missä verkko-osassa ollaan. Ja tosiaankin tätä työtä on tehty sitten osana SKEM-ohjelmaa ja Lappeenrannassa osana meidän yliopiston Green Campus-ympäristöä, missä sitten on monenlaisia muitakin Smart Gridiin liittyviä asioita. LVDC:n lisäksi, että sitten on paikallista tuotantoa ja sekä sähköä että tuulta siellä. Mutta tämä johdantona, eli sitten siellä Ville varmaankin on valmiina vastailemaan kysymyksiin standille. Kiitoksia. Kiitoksia oikein paljon, Jarmo. Nyt me ollaan täällä posteriständillä legendaaristen lappeenrantalaisten kanssa. Ville Tikka tässä esittelee nyt tätä sähköautojen toimintaa ja seurantaa Lappeenrannan teknisen yliopiston Green Campus-ympäristössä. Mitäs tuossa nyt oikein noissa käppyröissä näkyy? Eli meillä on tässä tällainen pieni demonstraatio, eli yksi esimerkki siitä, miten me voidaan toteuttaa tämmöinen älykäs lataus. Eli tuossa vasemmalla me nähdään nyt, mitä siellä sähköauto on tehnyt. Siellä on vähän ladattu ja vähän syötetty verkkoon tuossa historiakuvaajassa. Sitten me nähdään akun tila tuolla, eli meillä on 80% akussa varaus tällä hetkellä. Voidaan ajaa sillä 17 kilometriä, noin karkeasti. Ja sitten mitä tulee siihen lataukseen, niin meillä on tässä spot-hintaa vasten optimoitu lataus, eli asiakkaan näkökulmasta pyritään lataamaan mahdollisimman edullisesti. Ja täällä nähdään nyt sitten latausaikataulu. Tämä tarjoaa meille tällaista vaihtoehtoa, että ladataan tuolla perjantai-yönä, kun yleensä yöllä tuo sähkö on vähän edullisempaa. Ja sitten siinä on vielä optio, että käyttäjä voi asettaa sinne takaraja, mihin mennessä lataus täytyy olla valmis, ja tuo järjestelmä huomioi sen. Ja minkälaista älyinnovaatiota tähän liittyy tarkalleen ottaen? No, tässähän on aika paljon kommunikaatiota, eli meillä on energianhallintajärjestelmä, joka kommunikoi auton kanssa. Ja se energianhallintajärjestelmä myös tallentaa hyvin paljon informaatiota tuosta autosta. Kaikki ajosyklit, eli käytännössä meillä on sähköinen ajopäiväkirja, ja sitten tallennetaan kaikki lataustapahtumat muun muassa, ja näin poispäin.
Oletteko te testannut sitä vielä, että missä määrin tämä on niin kuin taloudellisempi ja älykkäämpi tapa ladata näitä sähköautoja, tai jos ette, niin mikä on se odotusarvo? No, me ollaan tehty tästä kyseisestä latausalgoritmista semmoinen yksinkertainen tarkastelu, että jos optimoidaan sähkön pörssihintaa vasten tuo lataus, niin me saavutetaan käytännössä vuositasolla muutaman euron säästö, koska energiamäärät on pieniä, mitä ladataan. Mutta tietysti suuremmassa mittakaavassa, jos autoja on paljon ja autoja käytetään jonkinnäköisenä kysynnän joustoresurssina, niin se kokonaishyöty todennäköisesti on paljon merkittävämpi kuin tällainen yksittäisen asiakkaan hyöty. Aivan totta. Kiitoksia Ville Tikka ja runsaat kätten taputukset hänelle. Siis sähköautothan meitä tavallisia ihmisiä siis kiehtovat. Tunnen lukuisia ihmisiä, jotka vannovat hankkimansa sähköauton heti huomenna, kunhan se vaan on niin kuin mahdollista ja taloudellista. Ja yksi tietysti olennainen juttu on se, että miten tämä auto juttelee tämän sähköverkon kanssa. Mitä uutta siitä on kerrottavaa Raino Lintulammella? No niin, me ollaan tässä toteutettu tuo ison standardoima 15118 älykäs sähköauton latausprotokolla, joka mahdollistaa tämän latauksen optimoinnin energiahintatiedon ja sitten käyttäjän antaman tiedon perusteella, että esimerkiksi milloin se tarvitsee sitä autoa seuraavan kerran. Tämä protokolla on tämän äskemin aikana standardointi aloitettiin ja se on nyt sitten tämän vuoden aikana alkaa olla aika lailla viimeistelty. Siinä on vielä pukeja, jatkuvaa keskustelua mailipalstoilla, siinä tulee korjauksia sen mukaan, mitä tässä toteutusvaiheessa huomataan näitä virheitä. Vielä sitä ei ole missään niin kuin kaupallisessa käytössä, mutta tällä hetkellä kyllä näyttää siltä, että se on kiinnostusta on ja auto OEM niin kuin, varmaankin sitä lähitulevaisuudessa tulee niin kuin ottamaan autoihinsa. Miten tämä tarkalleen nyt eroaa tästä nykyisestä tavasta ladata sähkö- ja hybridiautoja? No itse asiassa tuossa edellisellä standilla kuultiin niin kuin aika paljon sitä, että minkälaista lisäälykkyyttä tähän nykyiseen systeemiin pystytään lisäämään. Mutta tässä, niin kuin tässä isostandardissa se älykkyys on rakennettu aika pitkälle jo siihen protokollaan, eli siinä niin kuin, pystytään luotu ne mekanismit, että verkosta saadaan suoraan esimerkiksi 2 seuraavan vuorokauden hintatiedot sinne autolle. Ja autossa tietenkin pystyy olemaan niin kuin joku algoritmi, joka sitten pystyy päättelemään siitä, että milloin se on järkevä ladata se auto sen mukaan, että milloin sitä seuraavan kerran tarvitaan. Toinen systeemi, tai lisäys, mikä siihen on laitettu, on, siinä pystytään laittamaan tämmöiset energian toimittajan antamat niin kuin tämmöiset sertifikaatit, eli tiedot tästä sopimuksesta, eli tämä laskutus voi tapahtua täysin automaattisesti. Eli se tapahtuu, kun lataus on tapahtunut, niin laskutustiedot sitten menee automaattisesti ja lasku tulee sitten jonkun tilin kautta suoraan tälle käyttäjälle. Sitäkin on visioitu, että että sähköautojen akkuja ei käytettäisi ainoastaan tässä kysynnän joustotasauksessa, vaan että ne voisivat olla myöskin varavoimaa tarpeen vaatiessa ja kiinnitettävissä verkkoon. Onko tämä näköpiirissä ja onko tässä ajatuksessa mitään järkeä muuta kuin meille Skifin harrastajille? No, tämä nykyinen standardiehdotusversio ei tue tätä autosta verkkoon päin latausta tai sen akun purkamista. Että se on vaatimustasolla, se on siellä kyllä nostettu esiin, mutta tässä tavallaan tämän ylemmän tason protokollassa, missä tämä toteutus tai tämä neuvottelu tapahtuu, niin siellä sitä ei vielä ole. Että en osaa arvioida sitä, että tuleeko se sitten jatkossa sinne, millä aikataululla. Ja tästä on sitten monenlaista mielipidettä, että onko se järkevää vai ei. Että kallista energiaa se on se akusta saatava energia. Tietenkin se hätätilassa voi olla ihan hyväkin. Kiitoksia Raino oikein paljon ja runsaat aplodit myös hänelle.